Milloin Ruotsista alkoi tulla semmoinen niin kuin ihan mukava maa asua, niin sehän on nimenomaan maahanmuuton tulosta. Smashed windows, cars on fire. One of Europe's most peaceful capitals, Stockholm, now witnessing its worst outbreak of violence in years. Että monikulttuurisuus, avoimuus, ihmisoikeudet, ylipäätänsä se, että meillä on toisenlaista läsnäoloa. Että meillä... Hundreds of youths, mostly immigrants, have ripped through the city's suburbs in four nights of unrest. The violence has shocked the country, famous for its attractive immigration policies and very generous welfare system. Milloin Ruotsista alkoi tulla semmoinen niin kuin ihan mukava maa asua, niin sehän on nimenomaan maahanmuuton tulosta. Tästä. Että monikulttuurisuus, avoimuus, ihmisoikeudet, ylipäätänsä se, että meillä on toisenlaista läsnäoloa. Että meillä... Että monikulttuurisuus, avoimuus, ihmisoikeudet, ylipäätänsä se, että meillä on toisenlaista läsnäoloa. Että meillä...